käsitykseni mukaan tämä rakennus, minkä edes nyt ollaan, niin korjaa jos on väärässä, mutta vähän kaikki on niin lähtenyt tästä. Joo, kyllä, kyllä. Joo, sikäli kaikki on lähtenyt tästä talosta, mutta sitä ennen oli koski, että se koskesta lähti niin kuin tämän kylän kehitys 20-luvulla, että siitä kun saa sähköä, niin se on kuin kultakaivos tai sitä täytyy hyödyntää ainakin. Ja niin tämä koskitila sitten löysi uuden omistajan, Juho Puttosen, joka sitten alkoi investoida tänne ja tähän tuli asuntoja, ruokala ja se on edelleen ollut kaikki vuosikymmenet siinä käytössä. Eli nyt yli 90 vuotta. Ja tekin käytitte, te olette niin kuin osa 90-vuotishistoriaa nyt tässä. Kyllä. Nyt arvotus. Mutta miten sä kuvittelet, että saisi niin kuin jotenkin vauhtia, eli se oli tarkoitus? Tämä on tosi liukas. Jep. Mutta sen te tietysti haluatte. Kyllä, se on hienoa ja mä oon aina ihmetellyt ja mä oon aina ihaillut tämmöistä jengiä, joka tekee näitä taitavia temppuja. Että heinät ylös ja lumilautailijat alas. Kyllä, kyllä. Kiva oli nähdä tämän päivän menoa täällä. Joo, meillä on toukopäivä puolessa välissä. Joo, kyllä, ja te olette ihan huippumitalisteja ja me pyritään siihen kanssa. Ja kuulemma laskitte jo lisää tästä jostakin. Mulla tuli semmoinen idea, että mitä jos mä tosta katolta hyppäisin alas, niin mitä mieltä saisit? Joo. mitä mä sanoisin? Niin, mietin mä nyt. Ei sieltä ole kukaan ikinä hypännyt. No, kertahan se on ensimmäinenkin. No kyllä se varmaan täytyisi sitten. Mennäänkö tutkiin, että siellä on tikkaat tuolla toisella puolella? Joo, tuolla ton vihreän roskispömpelin takana, niin siitä pääsee kiipeämään, jos vielä laudan mukana, niin sitten sinne. Joo, meidän traktorimies sanoi, että hän hakee isomman koneen, että se pieni kone on hänen mielestään tässä liian hidas. Se on kunnollinen masina. Ei niinku mitään järkeä. Olisiko kova? Vitsi mikä kangas. Tää on ainakin, joo. Vintage kangas. Joo. Tää itellä tulee mieleen. Tääkin on siisti. Hoho. Kaikki on valoja. Mun isä oli aikana käytikortti, joka oli tehty. Se oli tuettu siellä jollain. Saa kulta sanoa tai hotee sanoa. Heti aukes silmät, mitä?
Kultainen. Sininen. Oma vihreä. Ihan saakeli hyvän näköisen. Niinku koko kenkä vai vaikka tää ympäri? Niin tää voi olla vaikka tää. Ylipäätään saa tehdä eri värejä. Keltainen. Kultainen ja toi. Olisiko? Tavallaan jos menisit tosta poikki ja sit siihen tulee joku tämmönen, niin sit peittää. Tämä? Tämä tietysti. Se peittää sen heijastana. Tää vaikuttaa hyvältä, tää kirjastus. Jep. Sitä on niin iso mesta. Saanko mennä kattoo? On ne siistit. Pitäisikö meidän unitossut olla tommoset, sit kun menee lentokoneeseen ja tulee pimeetä? Ja niin mä mietin. Niin sit ne alkaa vaan hohtaa. Aarelaatikko. Tuo kyllä näyttää just niin aarelaatikolta. Että... Siis se voisi olla ihan minkälainen vaan. Jos siinä olisi molempia logoja. Niin. Niistä aina tommonen lumihiutale vähän niinku välissä. Jep. Olisiko tämmöset nauhat siihen eteen ruikkuun? Mä haluun nää. Karvanopat. Minkälaista glitteri siellä tarvii olla? Oho, nyt menti. Ja tääkään, no täällä on aika hyvää tällaista. Ja tähänkin voisi painaa jotain, ihan varmasti. Ja tää ei oo mitenkään yliampuva. Jep, jep. Nää yhdistetään. Nää yhdistetään. Sille, että tässä tuli se leikkaus. Joo. Tää tulee siihen väliin. Joo. Tää yläosana. Joo. Ja tällainen logo, mikä on kuppeli. Joo. Ja kiristys. Yhteisymmärrykseen. Me ollaan nyt yhteisymmärrykseen. Nää toteutus puuttuu. Että aletaanko sitä tekemään se kenkä? Niin. Tässä samalla. Just näin. Niin just kaikki haluaa itselle sen käyttöön, niin siihen varmasti niinku löytyy motivaatio tehdä se hyväksi. Kyllä. Yllättävä sessio täällä. Päivä on ollut täynnä yllätyksiä. Tää on niinku aika erikoinen työpäivä ollut meille. Kyllä, harvinainen sellainen. Ei ole ennen ollut moista. Niin, sama meille. En ole ikinä nähnyt kyllä näin isoa kenkätehdasta, varsinkin Suomessa. Niin oli tosi niin. Siisti kokemus kyllä. Kiitos. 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 Kiitos tosi paljon. Kiitos.